Moi! Nyt alkaisi olla aika tarkalleen viikko viralliseen vaalipäivään ja superjännittäviin ensimmäisiin vaalivalvojaisiin. Niin pitäisihän tässä jaksaa somettaa joka päivä ja pitäisi jotenkin pitää tätä ruokkia sitä algoritmia ja pitää kampanjaa elinvoimaisena vielä tämä viimeinenkin viikko. Elämähän on melkoista pyöritystä ja tänäänkin oltiin sitten silti niin koko porukka oltiin tuolla Utrasaaressa laavulla ja paistettiin tikkupullaa ja oli taas ihan tosi mukava jutella ihmisten kanssa ja se minä ajattelen on ihan parasta tässä kampanjonissa, että niin monet ihmiset tulee juttelemaan ja kertomaan kaikenlaisia ihan tosi henkilökohtaisiakin juttuja ja tarinoita ja se on minusta ihan valtava suuri lahja, että niin kuin te jaatte ja olette läsnä siinä. Että sitten tietysti sillä kaikella, mitä jaetaan, niin pitäisi osata tehdä jotakin oikeaa, pitäisi osata niin kuin jotenkin selvittää asioita. Enhän minä paljonkaan välttämättä tiedä kaikista lainkoukeroista tai oikeasti tuosta valtuustotouhusta vielä. Mutta minä kyllä ajattelen, että minulla on aika hyvät valmiudet niin kuin opetella. Ja minä oikeasti arvostan kyllä kovasti kaikkea sitä, mitä ihmiset kertoo ja jakaa ja epäkohtia tuopi esiin. No, mutta kuten näette, niin tämähän on välillä vähän tämmöistä, mutta on tämä koko ajan minulla mielessä ja ootan ensi viikon lopun huipentumaa kyllä innolla. Sittenpähän nähdään, että minkälaisen vaalivoiton vasemmisto vielä tästä leipoo.